Tehän sitä kävitte viikolla Hämeenlinnassa. No joo, tulihan siellä käytyä, kun oli noita asioita. Se on aika virkeä kaupunki se Hämeenlinna, vaikka se ei mikään suuri on. Kauppa siellä käy ja valmista tulee. No kun meillä on tämän Matin kanssa vähän aikomusta uusia sitä omaakin kauppaliikettä, niin käytiin vähän katsomassa, että miten ne asiat siellä läänin pääkaupungissa on järjestetty. Siellä kun on ne kaupat ja tehtaat ihan lähekkäin, niin siellä saa nopeasti asiat reiluun. Minä kävin siellä Hämeen fanerissa ja myin sinne 200 faneripuuta ja katselin samalla, miten ne tekee sitä faneria. Sorvausta varten on tukkien oltava märkiä, minkä takia niitä talvisin haudataan altaissa. Sorvatessa niistä sitten syntyy pitkiä vanerimattoja, jotka leikataan tarvittaviin mittoihin. Kun viilut on kuivattu ja lajiteltu, ne viedään liimattaviksi kuumassa puristimessa. Keskimmäiset viilut lasketaan pyörivien valssien välistä, jolloin liima leviää tasaisesti levyn molemmille puolille. Puu on kallista ja siksi kapeatkin kappaleet käytetään ja saumataan sähkösaumaajalla suuriksi levyiksi. Sahauksen jälkeen puhdistetaan levyjen pinta ja lajittelun sekä pakkauksen jälkeen ovat kollit valmiit lähtemään vaikka kalkuttaan. Me kun rakennamme tuonne Vanajaveden rantaan sitä huvillaakin, niin kävin Kaloisten puutavaraliikkeessäkin tilaamassa erilaista puutavaraa sinne raakalaudasta hienompiin korvistepaneeleihin asti. Näkyipä sielläkin olevan kova touhu käynnissä. Sirkkelit ja monet muut koneet surisivat ja erilaista puutavaraa tuli ja lähti. Näkyipä Leinosta päätellen ulkomaan vientiäkin. Omilta sahoilta kuulemma tulee täydennystä ja minunkin lautani ja tarvikkeeni saan sovittuun aikaan pari viikon päästä. Sen huvilan tiimoiltahan minä kävin Kummila Oyssäkin, kun olen uskonut heille sen huvilan rakennuksen. Sieltä kun saa tarvikkeet, kaivonrenkaita, betoniputkia, ovia, ikkunoita ja keittiökalusteita myöten, niin menee yksin häpeen koko touhu. Eiköhän siitä kunnollista tule, kun isoja kivimuurajakin rakentavat. Siitä sitten muisti muutamia erikoisjuttuja siihen rakennushommaan. Ja käytiin Martan kanssa Hämeen rautakaupassa. Työkalujakin piti hankkia. Ja Martta siellä katseli kaikenlaista taloustavaraa. Siellä olikin kaikki tavara mukavasti esillä. Katsottiin vähän mallia tähän meidänkin kauppaan. Miehillä on miesten puuhat, mutta minä kävin sillä aikaa mensassa katsomassa oikein tehdasmaista ruoanvalmistusta. Kyllä siellä elikko poikine ja makkaran sisuksiin ja purkkeihin hupeeni. 25 vuotta siellä on lihaa jalostettu makkaraksi ja säilykkeiksi. Jäähdyttämöstä tuotiin liha makkarasaliin, missä kaikki tapahtui uudenaikaisin ja hygienisin menetelmin. Mitä erilaisimmat lihasäilyketölkit täyttyivät käden käänteessä ja suljettiin ilma tiiviisti ennen keittämistä. Mensassa säilötään myös vihanneksia ja herkkusieniä, jotka purkitetaan koneellisesti. Pelti- ja kartonkitölkkejäkin siellä valmistettiin sekä omaan tarpeeseen että muille tuotantolaitoksille. Totta totisesti ne uudenaikaiset koneet ovat käteviä. Ei siinä ihminen pärjää alkuunkaan. Niin nokkelasti koneissa syntyy monia kymmeniä tuhansia tölkkejä ja pakkauksia päivässä. Sellaista siellä mensassa näkyi. Oletko sinä, Martta, koskaan käynyt Suomen turkistehtaassa? Minä viimeksi kaupungissa käydessäni kiersin koko tehtaan. Ajatelkaa, 200 työvaihetta tarvitaan ennen kuin lampaan nahkakin muokkautuu turkikseksi. Ensimmäiseksi turkikset pestään perusteellisesti ja kaavataan. Nahan pehmitys ja venytys on tärkeä työvaihe, joka vaatii erikoiskoneita ja ammattitaitoa. Ojoi, ei niitä kaikkia vaiheita maallikko ymmärräkään. Mutta viimeistelyosastolla ja varastolla oli niin hienoja nahkoja, että oikein mieli teki pukeutua pelkkiin turkiksiin. Minähän ostin tuonne meidän makuukammariin uuden lampunkin Etelä-Hämeen osuusliikkeestä. Siellä oli niin paljon valinnan varaa, että olin unohtua sinne kokonaan, kun vielä innostuin porsliiniosastolla suunnittelemaan astiastoa sinne ensikesäiselle huvilalle. Joo, ja mulla kurni nälkä suunissa, kun odottelin Ehon ravintolassa ja katselin toisten maukkaita aterioita. Niin minä eksyin vielä tutun emännän kanssa katselemaan ravintolan keittiötä. Onhan se mukavaa joskus piipahtaa silläkin puolella. Ukko oli vähän murrillaan, mutta nousi se sentään ylös kuin hieno mies.
kun minä tulin. Nopeastihan se ruoka sitten tuli, ja kai sitä leipääkin siinä talossa riittää, kun on omat myllyt ja viljavarastotkin. Joo. Ja kun vaihta tuli täyteen, niin piti käydä Helsingin osakepankissa lompakkoa vajuttamassa. Tuli sitä rahaa niistä vaneritukeista, niin piti viedä varmaan talteen. Mulla on siellä vähän erilaisia tilejä, joita sitten saa aina nostaa kun tarvitsee. Me oltiinkin oikein rahakkaalla tuulella. Minä hoitelin sillä aikaa Marttojen asioita Kansallispankissa ja kyselin vähän neuvoja pankin johtajalta, kun meillä olisi luoton tarvetta sen neuvolan perustamisen yhteydessä. Ja hyvinhän ne asiat siellä järjestyivät. Minäkin hoitelin naapurin asioita vielä Yhdyspankissa. Sen vanhan Laurilan isä, kun jo 90 vuotta sitten kuulemma vei rahansa Yhdyspankkiin. Niin ne on siellä sen talon rahat aina kiertäneet. Kyllä siellä Hämeenlinnassa pankkeja on ja rahaa liikkuu. Mutta saa sen siellä menemäänkin, kun on sellainen monipuolinen tavaratalo kuin Skogster. Meidän piti siellä hajantua kumpikin omalle taholleen ja omille asioilleen. Minä kiertelin talousosastolla katselemassa kattiloita ja kasareita ja jos mitä keittiötavaraa. Ja pitihän sitä näin naisihmisenä käväistä kangasosastollakin. Siellähän se näkyi käsineitäkin koittelevan, kun ohikuljin rautaosastolla. Palatessani Martta sitten ihastui eräseen valaisimeen. Ja tuolla se nyt koristaa kotiamme. Tarpeenhan se oli, ja pidithän sinäkin siitä. Mutta se Iittalan kanttarelli kukkamalja on ollut aina minun mieleeni. Myyjä kertoi niin elävästi sen synnystä, että aivan näki edessään lasinpuhaltajat työssään. Lasinpuhaltajan ammatti onkin vaativaa työtä, joka meillekin periytyy isältä pojalle ja vaatii pitkän opintoajan ennen kuin mestariksi päästään. Mutta kun sitten mestari muovaa taiteilijan piirustusten ja mallin mukaan alun perin hänen opastamanaan, esimerkiksi juuri tuollaista kanttarelliakin, on se kaunista nähtävää. Eikö se Tapio Virkkala muuten voittanut siellä Milanon Triannale näyttelyssäkin komeita palkintoja? Voittipa kyllä. Suomalainen taidelasihan on kuuluisaa kautta maailman, ja syystäkin. Sillä kyllä lasistakin taiteilija ja taitaja saa kaunista aikaan. No, sinä kai täydentelit kaupan varastoja kanssa. No kiertelihän minä siellä tukkukauppoja, kävin muun muassa tukkuliike Lehtovaarassakin ja varastoa myötäsi. Siellä oli sitten mukavasti suunniteltu näyttelyhuoneusto. Onhan siellä 40 vuoden aikana luodut perinteet ja kauppatavat. Aistikkaista esittelykaapeista ja vitriineistä oli helppoa valita tavaraa. Konttorissakin me piipahdimme ja käytiin oikein paikan päällä katsomassa tavaroiden lähetystäkin. Passaa siellä niin Matin kuin Martankin kauppaansa hankintoja tehdä. Sai meikäläinenkin monenlaisia viitteitä ja ajatuksia, kun katseli isoisempien meininkejä. Näin pullasta tuleekin mieleeni vähän toisenlainen pullanteko kuin tällainen kotileipominen. Osuusliike Hämeen leipomossa koneet vatkasivat ja vaivasivat taikinan. Muokkasivat ja kuljettivat taikinat ja leivät. Arinat sen kuin liikkuivat edestakaisin. Leivät ja pullat painuivat uuneihin ja tulivat kauniin ruskeina pois. Voi sitä maukasta leivän tuoksua, oikein vesi herahti kielelle. Ja ylpeitä itsestään taisivat olla leivätkin, kun ne iloisesti laskettelivat Hyppyrimäestä Lähettämöön ja sieltä autoilla maakuntaan 30 leipämyymälään. Piti käydä ikään kuin palan paineeksi alakerrassa virvoitusjuomatehtaassa. Lähes 40 myymälää osuusliike Hämeelläkin kuuluu olevan kaupungissa ja maaseudulla.
Maaseudusta muuten muistui mieleen, että kävin samalla reissulla Parolassa. Hälikkä Oy:ssä valjaskaupoilla. Se on jo lähes 60-vuotias. Alkuaan kannakselainen valjastehdas, joka nykyään valmistaa vuodepatjoja ja polkupyörälaukkujakin. Mutta taitaapa Hälikän valjaessa maantietä matkata ja peltoja kyntää toinenkin polle vähän joka kolkalla maata. Väheneehän se valjaiden tarve, kun traktori ei niitä tarvitse. Mutta käypäiset ja asialliset pitää valjaiden olla, kun ne pollen päälle puetaan. Valjaiden lisäksi sieltä varastosta löytyy jos millä mitalla rukkasia, reppuja, jopa laukkujakin. Saahan sitä vähin voimin ja pienin koneen paljon aikaan, kun taitoa ja sitkeyttä riittää. Mutta kyllä nykyaikainen kutomateollisuus on mahtavaa nähtävää. Ei siinä enää paljoakaan käsipelillä tehdä, vaan karstaaminen, kehrääminen, puolaaminen, kutominen, värjäys ja viimeistelykin on koneellistettu. Suuret olivat salit Hämeenlinnan verkatehtaassa, jossa 1200 työntekijää oli 2 vuorossa. Ja tuleehan sitä kangasta kuin turkin hihasta. Vuosituotanto yhdeksi kangasnauvaksi jatkettuna ulottuisi Suomen eteläkärjestä pohjoiskärjen ohi kauas Jäämerellä asti. Mutta jos ne langat pantaisiin peräkkäin, ei taitaisi koko avaruus riittää. Kun niitä puolauskoneitakin katseli, niin olipa siinä vipinä ja vilskettä. Kampalankakankaat ovat pääartikkelina, mutta diagonaalia ja puserokankaitakin valmistetaan. Leninki- ja kappakankaita syöksevät kutomakoneet sukkuloiden lentäessä salaman vauhdilla. Ei siinä saa kone seota työssään, vaan kaiken on oltava tip-top kunnossa. Yli 50 vuottahan sieltä Hämeenlinnasta on erilaatuisia kankaita virrannut ympäri maan. Pakka pakan jälkeen täyttyy ja tyhjenee taas pukuja ja muita vaatteita valmistettaessa. Turhaa on mennä merta etemmäksi kalaan, kun kotimainen kangas on laadultaan verratonta. Sehän oli aivan täydellinen opintomatka. Niinpä niin. Sitten ei koskaan tulisi ajatelleeksi, mitenkä paljon kauppaa ja teollisuutta tuollaiseen pieneen kaupunkiin kerättiin. Silläpä onkin vanhat perinteet vaalittavana Hämeenlinnalla. Ja niitä vaalitaan myös. Olihan minäkin kerran siellä klubilla kauppakamarin-osaston esitelmätilaisuudessa. Ja tapasin siellä 3 hämeenlinnalaista kaupan ja teollisuuden uranuuta. Ja nimittäin kauppaneuvokset Skukster, Karisto, Korpimaa. Sellaisten miesten viitottamia teitä jatkaa Hämeenlinna edelleenkin ja täyttää ne vaatimukset, jotka sille voidaan asettaa läänin pääkaupunkina ja laajan maakunnan teollisena ja kaupallisena keskuksena.